one way mission pyörähti käyntiin vanvoi lähetys Ohjelman tuottaa lähetysjärjestö vanvoi Mission. Tervetuloa seuraamme. Pastorimme Aki Miettinen johti henkistä tiimiä Ugandaan ja tänään kuulemme häneltä tuoreita terveisiä sieltä. Opetusosuudessa on Arto Sädeaho, joka muuten myöskin oli tuolla Ugandan matkalla. Vanway tekee työtä 11 maassa Suomi mukaan lukien. Yksi uusimmista kohteistamme on Ukanda, jossa aloitimme mukana olon marraskuussa 2009. Vanvein puolesta työtä koordinoi ja johtaa itse oikeutetusti entinen Ugandan lähetti vanveipastori pastori Aki Miettinen. Aki, kerrotko vähän mitä Vanpei siellä Ugandassa tekee? No jos mä vähän taustotan ensin tätä meidän mukaan lähtemistämme sinne, niin mä voisin sanoa näin, että mehän hypättiin niin kuin liikkuvaan junaan. Ja tämä avunpyyntöosoitus tuli meille, sanoisiko tällaisen henkilökohtaisen suhteen kautta. Nimittäin meidän yhteistyökumppanimme Ukandassa on Community Churches of Uganda ja tarkennettuna Community Churches of Mulete. Ja Muleten kylähän sijaitsee Mupenden läänissä, noin 14 kilometriä Mupenden kaupungista sinne Puskaan. Se on noin 20 000 asukkaan kyläyhteisö. Ja siellä sitten työtä tätä seurakuntaa johtaa, johtaa pastori Wilson Sentongo, johon minä tutustuin 90, 1990. Ja se, että me päästiin liikkuvaa junaan mukaan, niin se on todella tällainen, sanoisiko, minua hämmästyttävä tarina. Nimittäin heillä oli siellä muletessa, heillä on tällainen akape keskus, ja he olivat jo aivan omavaraisia, kunnes sitten luonnon olosuhteet alkoivat oikutella, ja heiltä sitten he eivät saaneet satoa, he joutuivat myymään karjansa. Kun, kun tähän kyläyhteisöön he pyörittää siellä koulua, koulua muun muassa, niin, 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 niin sieltä tuli sitten avun pyyntö keväällä 1999, että tiedänkö jotakin järjestöä, joka voisi mahdollisesti auttaa. 2009. 2009, joo. joo. Niin, niin tuota, ja sen kautta sitten me lähdimme mukaan, eli tällä hetkellä se meidän panoksemme on ollut, ollut että me niillä varoilla, mitä saamme kerättyä, niin me olemme tukeneet tämän Muleeten Agape-keskuksen koulua siten, että pyrimme saamaan opettajille palkan. Eli tämä Community Churches of Uganda toimii läheisessä yhteistyössä Afrika Renewal Ministriin kanssa, joka taas on puolestaan järjestö, joka kokoaa koulumaksuja ja tukea orvoille tai muuten tarpeessa oleville lapsille. Ja nyt tässä Muleeten Akapekeskuksessa, niin siellä on, on koululuokkarakennukset ja yli 500 oppilasta. Ja, ja niinpä sitten opettajiakin on noin 22 palkkalistoilla. Niin se meidän työmme tähän asti on ollut siis sitä, että keräämme varoja opettajien palkkaan ja jos jotain jää ylitse, niin he sitten ovat kehittäneet sitä, sitä keskusta ihan noin sen infrastruktuurin puolesta myöskin. Tässä lyhyesti. Kiitos. Olit myöskin tiimimatkaa vetämässä kymmenhenkistä matkaa sinne ja Arto Sädeaho oli kanssasi opettamassa pastoreita. Kerrotko, minkälaisia nyt uusia tulevaisuuden näkyjä tai haasteita, Mitä, mihinkä päin ollaan menossa tämän opettajien kannattamisen lisäksi? No, oh, mä otin tällaisen pienen tiimin sinne mukaan. Mä en ole koskaan tiimiä vetänyt Ukandaan. Ja, ja asetin mielessäni kaksi tavoitetta. Eli, eli, ensimmäinen oli tietenkin tämä hengellinen tavoite. tavoite eli sinne oli, oli todella kokoontunut oh, yli 500 pastoria ja seurakunnan vanhinta Mupenden läänistä, jossa on 84 seurakuntaa tässä Community Churches organisaatiossa. Ja se toinen, toinen oh, tavoite oli sitten, että, että, tässä tiimissä olisi henkilöitä, jotka pystyvät kartottamaan ne mahdolliset kehittämismahdollisuudet koskien tämän akp keskuksen esimerkiksi veden saantia, siellä on valmis porakaivo ja sen sähköistämistä. Ja, ja nämä molemmat tavoitteet onnistu mielestäni erinomaisesti. Eli, eli nyt, nyt tuota, tähän ryhmään oli ohjautunut ihan ammattilaisia ja, ja he pystyvät äh, sitten kartoittamaan äh, sen, sen, että mitenkä me pääsisimme eteenpäin siellä ja, ja he olivat vilpittömästi hämmästyneitä niin kuin minäkin, että se taustamateriaali, mikä meille luovutettiin koskien vettä, sähköistä, mistä kaikkia tätä klinikan, klinikan rakennuskin oli hämmästyttävää, kyllä se oli valmis, siis ulkoisesti valmis, jopa niin, että yksi paneeli siinä oli, mutta siis kaikki muut varusteet sieltä puuttuvat, niin se taustamateriaali koskien sen klinikan esimerkiksi tuota sitten, sitten käyttöä ja mitä, mitä ne ongelmat siellä lääketieteellisellä ja hygienisellä puolella ovat, ne oli niin valtava hyvin laadittu, että, että me rohkenimme sitten tehdä aloitteen, että, että One Way Mission anoisi kehitysyhteistyön varoja. Ja me lähtisimme todella, niin antaisimme tällaisen kolmen vuoden puustin tälle yhteisölle, että se saataisiin niin kuin klinikka, ensinnäkin siis juokseva vesi sinne, porakaivo siellä on kilometrin päässä, saisimme sinne solar-sähkön ja siihen sitten tarvittavan tällaisen varajärjestelmän, että klinikka voisi toimia. Ja jo pelkästään se juokseva vesi, ei ainoastaan siihen akp keskukseen vaan myöskin, ja klinikalle vaan myöskin siihen, siihen Kyläkunnan kauppakeskukseen, niin sehän poistaa jo hyvin paljon sitten näitä, näitä tuota, vatsasairauksia, kun tulee puhdas juomakelpoinen vesi, jonka, joka sekin oli tutkittu. Samoin sen veden riittävyys. Eli, eli todella niin kuin me oltiin, ollaan niin kuin liikkeellä olevaan junaan menty mukaan, ja me toivotaan ryhmän puolesta ja rukoillaan, että niin nämä päättävät tahot, eli ulkoministeriö tekisi myönteisen päätöksen, ja voisimme tällä tavalla niin kuin kulkea heidän rinnallaan. rinnallaan. Tämä on niin kuin se, se, käytännöllinen puoli. Ja toki sitten niin, meitä on toivotettu tervetulleeksi ja oikeastaan tullut kutsukin jo pitää seuraavaa seminaaria. Ja, ja tuota niin, pastori Sentongo sanoi, että, että, jos ja kun tulette, niin kuin he toivovat, niin sitten täällä määräkin on jo varmasti kaksin, ellei kolminkertainen. Eli. Tosi upeata kuulla ja sekin on hienoa, kun yleensä kuitenkin Jumala käyttää ihmissuhteita, että on tällainen henkilö, jonka kanssa tämä Wilson Sentongo, jonka kanssa saadaan yhteistyötä tehdä. Hän on tulossa myöskin One Way-konferenssiin tänä kesänä. Kyllä, joo, kutsu, kutsu on lähetetty ja nyt sitten äh, me toivomme, että hän saa viisumin ja hän on todella voin tällä vilpittömästi sanoa, että hän on poikkeuksellinen afrikkalainen 67-vuotias vuotias musee, niin kuin siellä sanotaan. Ja kun me hänen kotonaan sitten olimme, niin hänellä on sellainen 53 lapsen perhe. Omat lapset ovat aikuisia, mutta hän on Aminin aikana uskovana vankilassa ollessaan Kristuksen tähden, uskonsa tähden, ja hän on Jumalalle luvannut, että jos hän pääsee vankilasta hengissä ulos, niin hän pitää orvoista huolta. Ja sitä hän totisesti tekee. Ja, ja tässä mielessä myöskin tämä tiimi, kun sitten tutustuimme siihen vieraanvaraisuuteen ja saimme kokea heidän käytännöllistä rakkauttaan, niin, niin, niin ja puhumattakaan sitten, että nämä orvot riistivät tiimiläisten sydämme, niin, niin kyllä hänellä on varmasti meille paljon annettavaa ja jaettavaa. Ja mieluusti minä hänet tänne. Suomeen soisin, soisin saavan ihan vieraaksi. Kiitos Aki. Varmasti jatkossa kuullaan Uken tästä enemmän ja todella mielenkiinnolla odotetaan konferenssia myöskin Sentongon saapumista. Kiitos. Toivotaan näin. Joo, kiitos. kiitos. Ja nyt on vuorossa Arto Sädeahon opetusosuus. Hän puhuu muun muassa siitä, kuinka tärkeää on päämäärätietoisuus ja kurinalaisuus kristityn elämässä. Tuolla Malmilla oli joskus Indonesia vuosilta kotia palattua. Olin siellä jonkun aikaa pastorina, niin kuin sitten siirryin eteenpäin. Ja se oli semmoinen vanha 78-vuotias torikauppias, joka oli tullut vanhalla jalan uskoon eikä tiennyt minkään seurakunnan perinteistä, mutta hän oli raamatusta lukenut. Ja aina kun sanoin, että rauhaa tai tervehdi, niin kaikki vastasi näin. Ja sitten kuului ihan erikseen, että armoa ja rauhaa Jeesuksessa Kristuksessa. Mä vähän ensin oudoksuin sitä, mutta ajan oloa mä opin tykkäämään siitä ilmaisusta. Armoa ja rauhaa, se on meille annettu Jeesuksessa Kristuksessa. Kun me ajattelemme uskon elämää, niin se ei ole sitä, että me tullaan uskoon. Ja seuraavassa hetkessä sitten kaikki sujuu ihan itsestään. Uskon elämä on, jos vertaisi maratoniin, niin se on koko elämän pituinen maraton. Siitä hetkestä lähtien, kun me tullaan uskoon, meidän juoksumme, taivallinen kilpajuoksu alkaa ja se päättyy siihen, että me ajan rajan ylitämme voittajina. Kuinka moni teistä on juossut maratonin? Kaksi ainakin, vaanko kolme? No, me ei ehkä olla niin maratonjuoksijan näköisiä. Vähiten ehkä itsekin, vaikka tässä pari-kolme vuotta sitten ihan oikeasti päätin lähteä juoksemaan. Eräs ystävä lupasi, että jos lähden juoksemaan Dubliniin maratoniin, niin siellä on semmoinen oikein, että saa kahdeksaan tuntiin asti juosta ja minä aloin treenaamaan. Mutta täytyy sanoa, että näillä vuosikymmenillä jäsenet sitten alkoi panna vastaan ja, ja kai minä siinä ehkä muutaman kuukauden ehdin uh, harjoitella ja aamuisin kävin säällä kuin säällä. Mutta sitten ystävät pani niin pahasti vastaan, että... Tota, Eikö sulla tule nyt järkipäähän ja, ja vaimokaan ei oikein kannattanut, niin sitten ajattelin, että jospa se olisi pitänyt alkaa jo aikaisemmin. Mutta vielä en ole ihan antanut periksi siitä ajatuksesta. Katsotaan, jos joskus vielä onnistuisi, mutta se vaatisi aika vahvoja toimenpiteitä. Uskon elämässä, kun me kilvoittelemme, meilläkin täytyy ottaa huomioon se, että meillä on pitkä juoksu. Kuitenkin joka päivä me elämme armosta. Me elämme siitä armosta, joka on meille annettu Jeesuksessa Kristukselle. Hebrealaiskirjeen kirjoittaja kirjoittaa seurakunnalle niille kristityille, jotka olivat jo pidemmän aikaa vaeltaneet. Ja kun hän kirjoittaa, hän kertoo, hän rinnastaa siihen. Ää, Ilmestysmajan näihin asioihin ja, ja uhreihin ja ylipappiin ja, ja ö, kertoo, kuinka Jeesus on meidän ylimmäinen pappimme, joka meni oman verensä kautta, ei kauristen tai härkäin veden veren kautta kaikkein pyhimpään. Ja siinä kun hän sitten kertoo, niin hän myöskin ottaa 11. luvussa esille muinaiset pyhät. Ne pyhät, mistä me voimme ottaa esimerkkiä. Ne ole ei ole jonkun kirkon julistamia pyhimyksiä, vaan raamatun historian kaikkien aikojen niitä henkilöitä, joista on meille esimerkiksi. Siellä on mainittu tuommoinen 17, vaan 18, muistaakseni 17, tällaista uskon sankaria nimeltä. Heille kaikilla on yhteistä, että he olivat perään antamattomia uskossaan. Ja tuommoisena sivumainintana voisin sanoa, että Puolet heistä on maahanmuuttajia, taikka ensimmäisen, toisen, jopa kolmannen sukupolven tällaisia siirtolaisia. Me me näistä, näistä maahanmuuttajistakin puhumme, niin kannattaa muistaa, että meidän esimerkkimme suurelta osalta ovat maahanmuuttajia. Jumala käyttää kaikkia ja kaikenlaisia ihmisiä, jotka uskaltautuvat panemaan turvansa ja, ja luottamuksensa häneen. Ja sitten kun hän on käynyt tämän... tämän öö, listan lävitse tämä hebrelaskirjan kirjoittaja niin 12 luvussa johon haluan keskittyä. Hän siinä kirjoittaa hyvin vakavaa asiaa. Hän kirjoittaa asiasta joka, joka näyttää pääsen vallalle siellä seurakunnassa ihmisten kesken. He alkavat menettää toivoaan, luovuttaa ja unohtaa sen mitä he ovat kokeneet. Pelastuksen tie ei aina ole helppo joku sanoi, että se ei ruusuilla tanssimista. Ei sitä todellakaan ole, vaikka huippuhetkiä koetaan. Jotkut jäävät siinä niin koukkuun ja hakevat jatkuvasti huippuhetkiä. Ja unohtavat, että on arkinen vaellus ja puurtaminen. Ja jos me aiomme päästä kerran perille, meidän täytyy päästä siihen, että me otamme asiat sellaisinaan ja tähtäämme. Siihen ihan kaikkiseen päämäärään, mikä meille on valittu Jeesuksessa Kristuksessa. Mulla on omakohtaista kokemusta, ei maratonista, mutta marssikilpailusta. Jokainen suomalainen mies, toivon mukaan, on ainakin kutsuttu tämmöiseen asepalvelukseen. Mä olin Isosaareissa, koulussa ja siellä oli marssikilpailu, jossa juostiin, olikohan se 10 vai 15 kertaa saaren ympäri. Matka oli ainakin 10 kilometriä, vai oliko se 15? Sitä en muista. Mutta se muistan, kun täyspakkauksissa juostiin, 20 kiloa oli selässä, niin se oli koettelevaa. Kaikki lähtivät yhdessä pyrähdyksessä, mutta ajan oloon veri punnittiin. Katsottiin, ketkä olivat niitä, jotka voittavat. Ja kahdelle ensimmäiselle luvattiin loma. Ja mä siihen aikaan seurustelin nykyisen vaimoni kanssa. Ja, ja, ja sitten mulla oli sellainen hillitön halu päästä häntä tapaamaan. Mulla oli tavoite mielessä, pitää päästä lomille, että saan nähdä mun rakkaani. Hänet, jota mä rakastan. Ja se iskostui mun mieleeni. En käy kuvailemaan tarkemmin, miten raskasta se juokseminen oli. Tai ehkä vähän viittailen tuossa sitten eteenpäin mennessä. Mutta sen muistan, että kun maaliin pääsin, niin voimat olivat niin loppu, että mä kaaduin ojaan enkä päässyt sieltä ylös. Mutta loma tuli. Valitettavasti mä olin niin väsynyt, että sen loman ajan mä nukahdin. Ja aamulla sitten, kun oli siellä tuleva Anoppini kodissa, niin Orvokki ja hänen äitinsä tulivat herättelemään mua. Ja mä okei, okay, mä taisin vähän nukahtaa, sori. No, ei kun sun pitää lähteä takaisin. Tiedän, mitä on raskas juoksukilpailu. Ja kaikki me olemme tällaisessa juoksukilpailussa, mutta se ero on, että meitä ei ole Käsketty kantamaan turhia taakkoja. Mä haluan lukea oikeastaan tämän koko 12. luvun. Äh, harvoin luetaan koko luku Saarnan aluksi, mutta mä teen sen tästä käännöksestä, joka on raamattu kansalle käännös, ja annetaan sanan meille puhua. 12. luku hebrealaiskirjasta. Koska meillä on ympärillämme näin suuri todistajien pilvi, Pankaamme mekin pois kaikki, mikä painaa ja synti, joka helposti kietoo. Juoskaamme kestävinä kilpailussa, joka on edessämme. Katse kiinnitettynä uskon alkajaan ja täydelliseksi tekijään Jeesukseen, joka edessä olevan ilon vuoksi. Kärsi ristin häpeästä välittämättä ja on istutunut Jumalan valtaistuimen oikealle puolelle. Ajatelkaa häntä, joka niin paljon kesti syntisten vastustusta itseään kohtaan, ette te väsyisi, kun mielenne on masentunut. Asettakaapa vähän kohdallenne. Eikö välillä käy niin, että kun mieli masentuu, niin teki, tekee mieli jättää kesken. Elämän taakat ja, ja, painot ja, ja haasteet ovat joskus niin päälle käyviä. Jatkan tästä ette te vielä ole tehneet verille asti vastarintaa taistellessanne syntiä vastaan. Te olette unohtaneet kehotuksen, joka puhuu teille niin kuin lapsille. Poikani, älä halveksi Herran kuritusta, äläkä masennu, kun hän nuhtelee sinua, sillä jota Herra rakastaa, sitä hän kurittaa. Hän ruoski jokaista lasta, jonka ottaa huomaansa kasvatuksen vuoksi te kärsitte. Jumala kohtelee teitä kuin lapsiaan. Mikä on se lapsi, jota ei isä kurita? Mä haluan tässä yhteydessä sanoa suomalaisessa yhteiskunnassa, että tämä kurittaminen on sekoitettu pieksämiseen. Ne on kaksi eri asiaa. Kuri on enemmän kuin englannin sanotaan discipline. Tällainen, tällainen niin kuin kurin alaisuuteen opettaminen. Ja siinä on ihan kokonaan eri aspekti, kun puhutaan pieksämisestä. Mutta jos te olette ilman kuritusta, josta kaikki ovat tulleet osallisiksi, niin te olette äppäriä, ettekä laillisia lapsia. Meillä oli kurittajina myös maalliset isänme ja heitä me kunnioitimme. Emmekä paljaa, emmekö paljoa ennemmin olisi alamaisia henkin isälle, että eläisimme. Isät kurittivat meitä vain muutamia päiviä varten niin kuin he näkivät hyväksi, mutta Jumala kurittaa meitä omaksi hyödyksemme, että pääsisimme osalliseksi hänen pyhyydestään. Mikään kuritus ei tosin sillä kertaa näytä olevan iloksi, vaan murheeksi, mutta jälkeenpäin se antaa vanhurskauden rauhan hedelmän niille, jotka on sen avulla harjoitettu. Pidetään mielessä tämä äh, kilpajuoksu marssikilpailu tai maraton. Se vaatii harjaannusta. Oikaiskaa siis hervonneet kätenne ja väsyneet polvenne. Tehkää polut suoriksi jaloillenne, ettei ontuva jalka loukkaantuisi, vaan pikemminkin parantuisi. Pyrkikää rauhaan kaikkien kanssa ja pyhitykseen, sillä ilman sitä ei kukaan ole näkevä Jumalaa, näkevä Herraa. Pitäkää huoli siitä, ettei kukaan jää osattomaksi Jumalan armosta, mikä, eikä mikään katkeruuden juuri pääse kasvamaan ja tekemään häiriötä ja monet sen vuoksi saastu. Ettei kukaan ole haureellinen tai epäpyhä niin kuin Eesau, joka yhdestä ateriasta myi esikoisuutensa. Tehän tiedätte, että kun hän myöhemmin tahtoi periä siunauksen, hänet hylättiin, sillä hän ei saanut mahdollisuutta muutokseen, vaikka hän sitä kyynelin pöysi. Te ette ole tulleet sen vuoren luo, jota voidaan käsin koskea, joka palaa tulessa. Ette synkeyden, pimeyden, ettekä myrskyn, ette pasunan kaiun, ettekä äänen luo, joka puhui. Ne, jotka sen kuulivat, pyysivät, ettei heille sanottaisi enää sanakaan. Tässä kirjoitetaan hebrealaisille, joiden historiassa, Israelin historiassa vanhan liiton aikana oli se Siinain vuori ja siellä annettiin laki, jos joku ei ihan tarkkaan sitä muista. He eivät, he eivät voineet kestää tätä käskyä, koskettipa vuorta, vaikka eläinkin se kivitettäköön. Näky oli niin kauhistuttava, että Mooses sanoi, minä olen pelästynyt ja vapisen. Te sen sijaan olette tulleet Sionin vuoren ja elävän Jumalan kaupungin, taivaallisen Jerusalemin, kymmenien tuhansien enkelien ja juhlajoukon luo esikoisten seurakunnan luo, niiden, joiden nimet on kirjoitettu taivaassa. Jumalan luo, joka on kaikkien tuomari ja täydellisiksi tuleiden vanhurskaiden henkien luo. Ja uuden liiton välimiehen Jeesuksen ja vihmonta veren luo, joka puhuu parempaa kuin Aabelin verin. Katsokaa, ette te torju luotanne häntä, joka puhuu. Jos kerran isät eivät pääseet pakoon, torjuessaan luotaan hänet, joka toi ilmoituksen maan päälle. Vielä vähemmän me, jos käännymme pois hänestä, joka puhui, puhuu taivaista. Sillä hänen äänensä sai... Maan vapisemaan, mutta nyt hän on luvannut sanoen, vielä kerran minä järisytän maan, enkä vain sitä, vaan taivaankin. Tuo vielä kerran osoittaa, että ne, jotka järkyvät, tulevat muuttumaan, koska ne ovat luotuja, jotta pysyisivät ne, jotka eivät järky. Koska me saamme valtakunnan, joka ei järky, olkaamme kiitollisia ja niin palvelkaamme Jumalaa hänen mielensä mukaisesti kunnioittaen ja peläten, sillä meidän Jumalamme on kuluttaja. Tavainen tuli. Kun ajattelemme tällaista sanan kohtaa me tapaamme ottaa ehkä yksi, kaksi, kolme raamatun paikkaa ja sitten pitkään selittää. Minusta on hyvä joskus saada tämmöisiä kokonaisuuksia, jotka auttavat meitä ymmärtämään mitä kirjoittaja. On tarkoittanut. Ja nyt jos me ajattelemme sitä, että me olemme tämmöisessä kilpailussa, juoksukilpailussa ja me ajattelemme myöskin tätä päivää. Ihmiset ovat erilaisten taakkojen alla, työuupumus, erilaisia ä, asioita, joita he kohtaavat päivittäin elämässään. Heille ja varsinkin uskovina, kun me vielä sitten olemme siinä paineessa, että me olemme tässä maailmassa, mutta emme ole tästä maailmasta. Epävarmuus huomisesta myöskin inhimillisesti ajatellen koskee uskovaisia. Me kyllä tiedämme, että käy niin tai näin, näin aina käy hyvin loppujen lopuksi, mutta se ei helpota sillä tavoin, etteikö meillä kohtaa nämä päivän haasteet. Meidän on hyvä muistaa, että me olemme tässä iankaikkisessa taivaallisessa juoksukilpailussa, jossa on suuri määrätön kirkkaus, osallisuus Jumalan valtakunnasta, sen todeksi tulemisesta. Se on meille palkintona ja Jeesus Kristus, Uuden liiton välimies, joka on meitä odottamassa siellä. Kun me ajattelemme, miten monta asiaa on, on elämässä tulee vastaan, me ajattelemme sitä, kuinka ihmiset antavat periksi, hajattelevat ja tulee kiusaus, että ei kannata jatkaa. Onko tämä sen arvoista? Niin juuri tällaiseen tilanteeseen hebrealaiskirjan kirjoittaja... Ää, Puuttuu, ja hän lähettää tämän kirjeensä, etteivät uskovaiset väsyisi kesken ja antaisi periksi. Sitten hän antaa myös käytännöllisiä ohjeita, että on erilaisia asioita, jotka väsyttävät ja uuvuttavat ja tekevät matkan hitaaksi. Ihan niin kuin se mun marssikilpailu mun teki hitaaksi se, että mulla oli 20 kiloa tavaraa tosiaan selän päällä. Mä muistan, miten tuskallista se oli juosta. Mutta mulla oli päämäärä ja mulle ei riittänyt se, että mä olen siellä vaan ehkä jollakin tavoin pääsin loppuun, vaan mä halusin palkinnon. Hyvin monet jättivät sen marssin kesken. He eivät pitäneet sitä tärkeänä. Monet eivät pidä uskoa tärkeänä. He jättävät vaelluksensa kesken. Mutta mitä arvoa on vaeltaa muutama vuosi, muutama aika, ehkä muutama kymmentä vuosi ja jättää sitten loppuvaiheessa. Viimeinen virsta on tärkeä, niin kuin sanotaan, ei pidä jättää kesken. Jotta me voisimme jaksaa, meidän täytyy heittää pois, meidän täytyy katsoa, mikä tekee meidän matkamme hitaaksi. Ja tuossa kirjojen kirjoittaja sanoo, että heittäkää pois kaikki, mikä teitä painaa ja synti, joka niin helposti kietoo. Painot elämässä ovat sellaisia elatuksen murheita meidän koko huomiomme. Me unohdamme, mihin me olemme matkalla. Ja meidän huomiomme kiinnittyy niihin asioihin, jotka ovat meillä ympärillä ja meidän todellisuudessa ja meidän aistiemme näkö- ja kokemuspiirissä. Me annamme niiden häivyttää aivan kuin sumun taakse sen, mikä on meidän lopullinen päämäärä. Meidän täytyy terästäytyä ja muistaa ja heittää karistaa mielestämme ne, ne asiat, jotka tekee hitaaksi. Ne, jotka sekoittavat. Me muistamme, mitä varten me olemme tulleet uskoon ja mihin me olemme matkalla. Se on tavattoman tärkeä, jos aiomme kerran päästä maaliin. Kiitos Jumalalle hän on armollinen ja hän antaa anteeksi ja antaa meille voimia. Sanassa sanotaan, että hän antaa väsyneelle väkeä ja voimattomalle voimaa nuorukaiset väsyvät ja nääntyvät, mutta ne, jotka odottavat Herraa, saavat uuden voiman. Mä uskon, että tämmöiset sanan jakamisen hetket ovat myöskin uuden voiman jakamisen hetkiä. Koska Jumalan läsnäolossa me vahvistumme. Me saamme kokea sen, että sittenkin kannattaa kilvoitella. Sitä varten me tulemme yhteen. Sitä varten me olemme uskovien joukkona yhdessä, jotta me voisimme vahvistua yhteisestä uskosta kaikenlaiset maailman huolet, niin kuin se kylväjä vertaus puhuu orjan tappuroista, maailman huolet ja rikkauden viettelys, eli asiat, jotka vievät meidät fokuksemme pois Kristuksesta, ne tukahduttavat sen elämän, joka on lähtenyt alkuun. Se tekee hitaaksi ja matkan teko käy vaivalloiseksi. Se on vähän niin kuin hiekka äh, tuolla, tuolla äh, kengässä. Se kaihertaa siellä, ei oikein pysty vaeltamaan ja äh, jalkoja kivistää, koska siellä on jotain ylimääräistä. Parempi istua ja ottaa ne kivet pois sieltä kengästä. Jollakulla on kivi kengässä toisia vastaan. Se tekee matkan vaikeaksi. Kun me menemme Herran eteen, meidän tulee jättää pois, jos meillä on jotakin toista vastaan. Sitten synti, joka niin helposti kietoo. Voi että mä olisin toivonut, että mä olisin saanut sen repun heittää, silloin olisi ollut matkan teko paljon helpompaa se 20 kiloa. Mulla on semmoinen tunne, että joillakulla ihmisillä on sitten minkä painoisia tahkoja hyvänsä. Mutta on aika ja on ihan lupa heittää ne taakat, ne kivet, ne painot, ne asiat, jotka ovat meidän heikouksemme. Me saadaan jättää ne ristin juurelle ja luottaa siihen, että Jeesuksen veri Puhdistaa tämä vihmonta tämä veri, puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Meillä on lupa jättää ne taakat ristin juurelle ja silloin on helpompi jatkaa sitä matkaa. Tuossa sanotaan, niin kuin äh, luin alussa, että kolmannessa jakeessa 12 luku, että ajatelkaa häntä, joka niin paljon kesti. Syntisten vastustusta itseään kohtaan tässä puhutaan siitä, että missä meidän huomiomme, minne meidän huomiomme tulee kohdistua. Ajatelkaa häntä. Sanassa sanotaan, että hänen katsomalla me muutumme. Hän muuttaa meidät kuvansa kaltaiseksi. On tärkeää, että meillä on ajatus selkeänä. En halua mitenkään rinnastaa tuota nuoruudessa tehtyä marsikilpailua, jonka, mä sitten, jonka myötä sain sen lomaan, mutta mä muistan, kun mä ajattelin, miten kiva on päästä sitten sinne, sinne lomalle ja, ja tapaamaan mun rakastettuani. Ja, ja tota, mä, mä, se antoi mulle voimaa. Mä, se ei tuntunut se reppu enää niin painavalta. Mä sain jostakin semmoisia voimia ja mä kiinnitin huomioni siihen voittopalkintoon. Se oli se iltaloma. Mutta paljon erilainen, erilaisempi asia on se, että kun me kiinnitämme katseemme häneen, joka on meidän uskomme alkaaja, täydelliseksi tekijä, Jeesus Kristus, joka on meidän pelastajamme ja syntiemme anteeksi antaja, meidän kutsujamme, häntä me rakastamme, häntä me haluamme palvella. Ja kun me hänet pidämme mielemme tietoisuudessa, se antaa meille voimaa vaeltaa. Se auttaa meitä ratkaisujen tekemisessä. Se auttaa meitä eteenpäin menemisessä. Tämä, että me kohdistamme huomiomme oikeaan suuntaan. Emme katso omia heikkouksiamme. Emme katso omia lankemuksiamme. Kyllä me tiedämme ne katsomattakin. Ja jos emme itse muista, niin kyllä joku on aina muistuttamassa. Jos ei muuta, niin ainakin piru. On muistuttamassa siitä, että me olemme heikkoja ja vajavaisia. Mutta kaiken tämän yli me saamme nostaa katseemme häneen, joka on meidän kutsujamme. Ja se antaa meille voimaa, sillä häneen katsomalla me muutumme. Jos emme tee sitä, niin mieli väsyy, masentuu, toivo katoaa. Ja kun toivo katoaa, niin silloin käy aina huonosti loppujen lopuksi. Se on niin kuin antaisi periksi. Sen tähden on hyvin tärkeää, että me muistamme meidän tavoitteemme. Tuosta kun katsotaan neljättä jaetta, niin siellä sanotaan, että ette te vielä ole tehneet verille asti vastarintaa taistellessanne syntiä vastaan. Syntiä pitää vastustaa. Joku ei tykkää siitä, että puhutaan, että on verenmaku suussa jotain kilvotellaan. Tai joskus tai uskon elämä, että siitä on melkein verenmaku suussa vastustettava, kun vihollinen käy päälle kuin yleinen syyttää. Mutta meidän ei tarvitse vastustaa häntä yksin, ei omassa voimassa, vaan me täytyy muistaa se, että meidän kanssamme on Hän, joka meitä rakastaa. Hän käy vierellämme, Hän antaa meille voimia. Jos tällä hetkellä kuulijoiden joukossa on joku, joka olet kokenut, että sä olet, Epäonnistunut. Sä olet jättänyt juoksusi kesken. Sulla on tilaisuus tässä hetkessä nostaa uudelleen katseesi uskosi alkajaan ja todeta se, että en jätä kesken. Jatkan. Jos olet pysähtynyt tiepuolen, olet alkanut antaa aikaasi muille asioille niin, että ne vie sun huomiosi, sä voit nousta jälleen ja jatkaa uudessa voimassa, sillä hän haluaa uudistaa meitä myöskin tänä päivänä. Jumalan palvelijat, joita Jumala voimallisesti käyttää, he saattavat väsyä. Elialle kävi sillä tavoin. Hän oli juuri karmella vuorella kokenut väkevän voiton. Tuli lankesi. Ihmiset olivat haltiossa. ja sanoivat, Herra, hän on Jumala. Ihmisillä tulee tämmöisiä välähdyksen hetkiä, ihmisille tulee tämmöisiä kirkastusvuorihetkiä, niin kuin Pietarille myös sitten Jeesuksen kanssa ja Johanneksen kanssa. Sinne tuli Mooses ja Elia. Ja ei ollut puhettakaan niistä laaksopaikoista, mutta kun se kirkastusvuori kokemus oli ohi, sitten mentiin takaisin laaksoon ja se oli riivaajat vastassa. Meillä kyllä annetaan näitä kirkastusvuorihetkiä, hetkiä, mutta ne annetaan sitä varten, että me muistaisimme, että meillä on vielä matkaa kuljettavana. Ja me muistaisimme, että hän on todellinen, vaikkakin näkymätön. Ja hän antaa väsynelle väkeä, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin. Kilvoittelu ei ole aina semmoisia suloisia sanoja ja ihania olotiloja, mutta kilvoittelu on aina arvonsa. Kärsimällä me myöskin saamme ja kurituksessa me opimme tämän disipliinin, tämän kuuliaisuuden merkityksen. Ajattelepa urheilijaa, kilpaurheilija. Mä olin viime viikolla tuolla, tuolla äh, niin kun mä käyn kuntosalilla, niin sinne tuli semmoisia kavereita, jotka oli niin kuin avaruuspuku päällä, ne tuli saunaan. Sitten mä huomasin, että ne ei ole suomalaisia, ne oli tämmöisiä amerikkalaisia painijoita tuolla tikkurilassa. Ja niillä oli, oli sellaiset päällä, että ne saisi painoa pois. Totta kai mä kutsuin heitä kansainväliseen kokoukseen. Mähän missä vaan, vaikka saunan lauteella, kutsun ihmisiä kokouksiin. Ja, ja toivon mukaan niitä tänään tulee. Mutta heillä on kilpailu. Ja mä näin, että kun me lähdettiin pois sieltä sitten, niin nämä kaverit, ei muuta kuin nenä näky, vaikka oltiin sisällä. Nämä puvut ja, ja paksuuti päällä ja pipot päässä silmiin asti, he kurittivat itseänsä, jotta he pääsisivät ihanne painoon ja voisivat sitten yksi maallinen päämäärä, että saisivat palkinnon, voittaisivat vastustajansa. Se on kuva siitä, että me tarvitsemme tämmöistä kurinalaisuutta myöskin vaelluksessamme, jotta me voisimme saavuttaa sen, mikä on luvattu. Ja tässä kun me katsotaan, niin siinä puhutaan, että kasvatuksen vuoksi me kärsimme. Siis ei kärsimys ole sinänsä tarkoitukseton, vaikka me emme aina löydä kärsimykselle selitystä. Kärsimyksen ongelma on ratkaisematon. Aina löytyy asioita. Eikä ole hyvä aina olla selittämässäkään, että miksi sinä kärsit. Ja se on meidän asia. Kerran perillä vastaukset saadaan niihinkin kysymyksiin, joita ei tässä ajassa löydy. Meille riittää se, että me tiedämme, että Jumala on meidän kanssamme. Hän on meidän pelastajamme. Hän on meidän kutsu. Ja hän, joka aloittaa hyvän työnsä meissä, hän vie sen myöskin päätökseen, kun emme vain anna kesken periksi. Silloin kun meillä on näitä asioita, niin ei ole niin pitkää tunnelia, etteikö ole toinen pää. Joskus kun se tuntuu tavattoman pitkältä se tunneli, tuntuu, mäkin olen käynyt semmoisia tunnelivaiheita elämässäni, mä tiedän, että eikö tämä koskaan lopu. Jos sinusta tuntuu, että se ei vieläkään lopu. Jollakulla voi olla sellaisia asioita, niin kuin Paavolilla oli piikki lihassa. Sitä ei ole määritelty, mikä se oli, mutta sinulla saattaa olla sellainen piikki lihassa. Joku perhetilanne tai joku sellainen asia, joka painaa tuskana sun sydämelläsi, etkä tiedä, koska se loppuisi tai loppuuko koskaan kuitenkin se riittää, että hänen armossaan on sinulle kyllin. Hänen armossaan on sinulle kyllin. Se ei ole niin ratkaisevaa, mitä kautta meidän tiemme käy taivaaseen, ihan kaikkisuuteen, vaan se ratkaisee, kenen kanssa, kuka on meillä matkakumppaninamme. Hän, joka on meidät kutsunut. Ja kun me ajattelemme sitten, niin joskus käy niin vaikeaksi, että meinaa polvet sortua. Ja mä olen muuten joskus saarnannutkin että mulla on polvet notkunut. Se ei ole tosin Suomessa niinkään käynyt, vaan Indonesiassa, kun siellä oli niin kuuma ja oli tiukka tahti, niin kerran kävi, että oikein näköpiiri kapeni. Onneksi se oli silloin vähän parempi pöntö kuin tämä. Mä puristin kahdella kädellä siitä kiinni ja sitten niin kuin mulla on tapana, mulla on tämä vesipullo Oikeastaan ei silloin ollut, mutta sen jälkeen on aina ollut. Niin kun ei ollut vettä, niin tuntui, että kaikki pyörii. Mä en tiedä, miten mä sen saarnan loppuun pääsin, mutta varmaan Jumala oli mukana. Siellä tuli alttari täyteen ihmisiä. Jumalaa haluttiin kohdata. Se ei ole nähkää siitä kiinni, minkälainen on puhuja, vaan se on siitä kiinni, että Jumala on läsnä. Ja, ja tällä tavoin polvet meinas pettää. Ja tässä sanan kohdassa sanotaan, että oikaiskaa siis hervonneet kätenne ja väsyneet polvenne. Muistan siinä marssikilpailussa, mun piti oikein tsempata. Mun piti oikein itseäni muistuttaa siitä, että nyt pakotat itse juoksemaan. Ja niin minä sitten pakotin. Se oli sellaista inhimillistä ponnistelua, että tässä uskonvailuksessa on se hyvä puoli, että jos meillä on halua, niin hän antaa voimaa. Se ei ole oma voimasta pyristelyä. Se ei ole sellaista oma voimaista runnomista. Kyllä, joskus sitäkin näkee, mutta se on sellaista. Oman suorituksen varasta, jossa meillä on vähän väärin käsitetty se, kuka on meidän voimamme lähde. Mä en vähän eteenpäin tässä tekstissä, koska mä en halua koko päivää pitää teitä kuulemassa, niin siellä kerrotaan juuri siitä, miten ja hän ei ole, te ette ole tulleet sen vuoren luo, jota voidaan käsin koskea. Siinä puhutaan tästä Siinain vuoresta ja sitten puhutaan Sionin vuoresta. Ne ovat vertauskuvallisia ja ne kuvaa sitä, Sionin vuori kuvaa sitä lakiliittoa ja Sionin vuori kuvaa sitä uutta liittoa, armoliittoa. Me olemme armon varassa, kaikki ne heikouksinemme ja vaikeuksinemme, me olemme armon varassa ja tämä armoliitto on jotain parempaa. Se puhuu parempaa kuin se Aabelin veri. Ja siinä tuodaan tämä ihan kaikkinen tavoite myöskin esille. Tässä tekstissä sanotaan, että te olette tulleet Sionin vuoren ja elävän Jumalan kaupungin, taivaallisen Jerusalemin, kymmenien tuhansien enkelien ja juhlajoukon luo ja uuden liiton välimiehen Jeesuksen ja vihmonta veren luo. Tässä puhutaan siitä ihan kaikisesta lopullisesta tavoitteesta, jolloin kilpailu päättyy, jolloin ei enää ole vaivaa, ei ole vaivan näköä, vaan kaikki on päättynyt. Me voimme iloita siitä, että me olemme päässeet perille. Ja näin meni tämä 45 minuuttia One Way lähetystä. Kiitos seurastasi. Toivottavasti nähdään viikon kuluttua. Hei hei! One way